Moi! Moi! Forever alone. Toffi! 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 Joensuuankkoja. Tuleeko ne päälle? Tässähän näitä voisi syötä. Tässä olisi työttömän arkei. Hui saatana, tuolta tulee ihan vituusti ankkojen hyökkäys. Kato, onko tuolla, tuollahan on joku jalassa joku vamma. Mikähän sillä on, että jotain niin liikuttaa vai kakkaako se tai tekeekö se jotain. Ei sieltä kyllä tuolta mitään. Hui saatana, tuoltakin tulee. Tämähän poistaa hyvin työttömän arjen stressipuolia, kun näitä työttömiä. Ei ole muita ihmisiäkään täällä, niin saa olla rauhassa. Ankka stressihuolet on täällä. On tuolla joku jalkavika, kun se linkuttaa. Raukka. Kuoleeko se? Pääsetkö sinä veteen enää? What's wrong? Hyökkääkö hän? Pääset sinä lentää aina. Hyvä. Kävellä ei oikein pysty. Hei, tuolla on joku. Käs se tuolla joku. Raiskattava. Ui, älä tuu päälle. Hullu kurre, kurre. Kurre saatana. Meinaa päälle käydä. Näitä luontohetkiä. Tulin tänne hautausmaalle. Täällä vähän se sielu lepää, kun on täällä kuolleita kattelee. Ja kurre. Kurre. Hyi. Hyi, kun kuumottaa heatings. Heatings.